Suomalainen kulttuuri. Yksilökulttuuri. Maailman kulttuurit voidaan jakaa eri tavalla. Esimerkiksi kulttuurit jaetaan yksilökulttuureiksi ja yhteisökulttuureiksi. Suurin osa maailman kulttuureista on yhteisökulttuureja, kuten esimerkiksi Etelä-Amerikassa, Afrikassa ja Aasiassa. Yhteisökulttuurissa me on tärkeämpi kuin minä, kun taas yksilökulttuurissa minä on tärkeämpi kuin me. Yksilökulttuurissa yksi ihminen on tärkeä. Oma mielipide on tärkeä. Lapsia kasvatetaan itsenäisiksi ihmisiksi. Suomalainen kulttuuri on vahvasti yksilökulttuuri. Yksilökulttuuri näkyy myös suomalaisessa työelämässä. Työntekijät ovat yksilöitä. Työaika alkaa ja loppuu. Vapaa-aika on omaa aikaa. Vapaa-ajalla on oma perhe tai omat ystävät. Työntekijä tekee omaa uraa. Henkilökohtaiset saavutukset ovat tärkeitä. Tärkeätä on työntekijän oma osaaminen. Sukulaisia ei ole hyvä palkata. Kielteiset asiat sanotaan suoraan kyseiselle henkilölle. Tarkoitetaan, mitä sanotaan. Ei on aina ei ja kyllä on aina kyllä.